Tervetuloa Muksuperheen unen luennolle. Tänään puhutaan vauvan rauhoittelusta. Itku on vauvan tapa kertoa, että hän tarvitsee apua. Itku on vauvan ensimmäinen keino viestiä epämukavuudesta. Vastasyntyneen vauvan itkun sävy iskee suoraan vanhemman pelkokeskukseen aiheuttaen voimakasta ahdistuneisuuden tunnetta. Vastasyntyneen vauvan itku tulee refleksinomaisesti ja se loppuu, kun tarve on tyydytetty. Vauva viestii tarpeistaan myös koko kehollaan ja kasvojen ilmeillään. Ärtyisyysherkkyys on myös vauvan temperamenttiin liittyvä piirre ja osa vauvoista voi olla erittäin itkuisia. Mitä pienemmästä vauvasta on kyse, sitä nopeammin vauva tarvitsee apua. Oikea-aikainen apu tukee turvallisen kiintymyssuhteen muodostumista. Vauva tarvitsee alkuvaiheessa runsaasti vanhemman apua rauhoittuakseen. Vanhemman tuella vauva oppii myöhemmin myös rauhoittamaan itse itsensä. Tämä taito on erityisen tärkeä tunteiden säätelytaitojen kehittymisen kannalta. Vaikka vauvan itkuun tulee vastata, sitä ei tarvitse pelätä. Vauva ei mene rikki, vaikka et ihan heti ehtisikään auttamaan häntä. Vauvan itkun ei tarvitse myöskään loppua hetkessä. Ole luottavainen ja koita pysyä rauhallisena. Se auttaa vauvaakin rauhoittumaan. Polku itsenäisen rauhoittumisen taitoa kohti kulkee asteittain. Aluksi vanhempi rauhoittaa vauvan. Hän rauhoittaa vauvan kosketuksella, äänellään, syliin ottamalla, imettämällä ja lähellä pitämällä. Vauvavuoden loppua kohti kulkiessa vauva saattaa alkaa rauhoittua vanhemman läsnäoloon tai rauhalliseen puheeseen. Taaperovuosia lähestyttäessä vauva oppii myös vanhempaa mallintamalla säätelemään tunteitaan. Kun taapero muksahtaa vaikkapa pyllylleen, vanhemman tyyni ja rauhallinen lohduttelu auttaa häntä kokemaan vastaavat tilanteet siedettävinä myös tulevaisuudessa. Tutustutaan seuraavaksi rauhoittelut portaat menetelmään. Rauhoittelun portaat on menetelmä, jonka avulla vanhempi oppii vähitellen tulkitsemaan vauvansa viestejä ja auttamaan häntä niihin sopivalla tavalla. Pieni harmi hoituu kevyemmällä rauhoittelulla, säästyvät intensiivisemmät menetelmät isoihin harmeihin. Kun vauva itkee, vanhempi menee vauvan luokse ja tsekkaa tilanteen. Välittömästi havaitut ongelmat korjataan. Jos vanhempi ei havaitse mitään konkreettista syytä vauvan itkuun, vauva otetaan syliin ja rauhoitetaan kevyesti. Jos vauva ei edelleenkään rauhoitu, siirrytään asteittain intensiivisempiin menetelmiin. Itkuun on monia syitä. Vauvalla voi olla nälkä, hän kaipaa läheisyyttä, mahanpurut, refluksi, ilmavaivat tai kipu tai kutina vaivaa vauvaa. Vauva voi olla ylivirittynyt, hän voi pelästyä, hän voi olla väsynyt tai sitten hän tylsistyy. Vauvan silmiin voi osua kirkas valo, nyrkkiin voi olla juuttunut hius, kasvoja koskettaa häiritsevästi jokin vaate, kuumuus tai kylmyys vaivaa vauvaa tai sitten vauvalla on epämukava asento tai täysi vaippa. Aina itkuun ei löydy selkeää syytä, ja sekin on hyväksyttävä. Kun vauvan itkuun ei löydy selkeää syytä, voi käyttää seuraavia rauhoittelumenetelmiä niin kuin kapalointi, lohtusyöttäminen, tutti, happiest baby-menetelmä, imurin ääni, automatkapomputtelu jumppapallolla, vaunuissa työntely sisällä, kärrylenkki ulkona, syväkyykyt, kävelyttäminen sylissä, johon on muuten erillinen ohjeistus. Mikä tahansa menetelmä, jonka olette kokeneet auttavan isoon itkuun ja on turvallinen vauvalle. Kun rauhoittelet itkevää vauvaa, pyri jatkamaan valitsemaasi rauhoittelutapaa aina pidemmän jakson. Näin vauva ehtii reagoimaan parhaiten rauhoitteluun. Käydään läpi vielä rutiinit vauvan itkiessä. Kun vauva itkee, mene vauvan luokse ja luo yleissilmäys vallitsevaan tilanteeseen. Jos näet heti vaikkapa kasvoille valahtaneen myssyn tai muun asian, korjaa tilanne ja juttele vauvalle samalla rauhoittavasti. Jos vauva ei ala rauhoittua, ota vauva syliin ja seiso paikoillasi vauvalle jutellen. Jos vauva ei ala rauhoittua noin 30 sekunnissa, ala kävellä tai keinuttaa vauvaa rauhallisesti. Jos vauva ei edelleenkään rauhoitu noin 30 sekunnissa, ala hytkytellä vauvaa rytmikkäästi. Käytä ääntäsi niin, että sen voimakkuus ylittää itkun voimakkuuden. Jos vauva ei selvästi ala rauhoittua, valitse jokin tehokkaammista rauhoittelumenetelmistä ja jatka sitä niin pitkään, kunnes vauva rauhoittuu. Kun aloitat menetelmän käytön, voit aluksi joutua käymään kaikki askeleet läpi, kunnes vauva rauhoittuu. Kun jatkat menetelmän käyttöä johdonmukaisesti, vauva alkaa vähitellen rauhoittua yhä nopeammin ja kevyempiin toimiin.
Älä vaadi itseltäsi tai vauvaltasi liikaa, vaan etene vähitellen. Pikkuhiljaa alat tunnistaa vauvasi tapaa ilmaista tuntemuksiaan ja tarpeitaan. On myös tilanteita, joissa vauva ei tarvitse apua ja liian innokas puuttuminen voi jopa häiritä vauvaa. Tilanteita, joissa vauva ei tarvitse rauhoittelua. Vastasyntyneet ja isommatkin vauvat liikehtivät ja ääntelevät nukkuessaan. Vauvan aktiiviuni on kirjaimellisesti aktiivista ja siihen puuttuminen voi havahduttaa vauvan, jolloin hänet joutuu nukuttamaan uudestaan unille. Vauvan motorinen kehitys näkyy myös nukahtamisen aikana ja unessa. Kun vauva opettelee vaikkapa konttaamaan, hän saattaa heijata itseään konttausasennossa keskellä yötä tai illalla ennen nukahtamista. Tähänkään ei tarvitse puuttua, ellei vauva ala itkeä. Seisomaan opettelevat vauvat haluavat koko ajan nousta seisomaan. Vauva kyllä oppii laskeutumaan alas, joten toistuvat selälleen laskemiset ovat yleensä vain häiritseviä. Auta vauvaa oppimaan makuulle laskeutuminen itsenäisesti. Kun vauva osaa kääntyä molempiin suuntiin, vauva haluaa yleensä myös etsiä itse mieluisimman nukkuma-asentonsa. Anna hänen tehdä niin. Edellä mainituissa tilanteissa maltti on valttia. Jos olet epävarma, tarvitseeko vauva apuasi, seuraa tilannetta hetki vierestä ja päätä vasta sitten, kannattaako siihen puuttua. Jos puutu aluksi kevyesti. Öisin kynnyksemme puuttua on yleensä matalampi, koska haluamme jatkaa omia uniamme tai pelkäämme muiden heräävän, jos vauva alkaa itkeä. Öinen heräily voi alkaa kuitenkin lisääntyä, kun vauvan luonnolliseen unikäyttäytymiseen puututaan matalalla kynnyksellä. Ja vauvan monitorointi on kotioloissa yleensä tarpeetonta, koska monitorista kuuluvat harmittomat ähinnet voi turhaan herättää vanhemman. Kun vauva tarvitsee apua, itkun kuulee ilman monitoriakin. Vauva tarvitsee myös hetkiä, jolloin hän saa olla itsekseen ja omassa rauhassa. Tarjoa näitä tilaisuuksia aina kun vauva on tyytyväinen. Se auttaa tasaamaan vauvan kokemaa ärsyketulvaa. Kapalointi muistuttaa kohtuajasta. Vastasyntyneen näkökulmasta maailma on usein liian avara ja hiljainen. Vauva ei vielä ymmärrä myöskään kehonsa rajoja ja hän voi pelästyä omien raajojensa liikkeitä. Kapalo tuo tähän turvan tunnetta. Kapaloitua vauvaa on myös mukava käsitellä. Vastasyntyneen turvallisin nukkuma-asento on selällään. Asento voi kuitenkin laukaista moronheijasteen, jota kapalointi rauhoittaa. Muista laskea vauva alustalle aina kylki edellä, jotta moronheijaste ei säikyttäisi vauvaa. Kapalointi on taito, joka vaatii hieman harjoittelua. Kokeile kapalointia, kun vauva on tyytyväinen. Älä luovuta heti, vaikka aluksi näyttäisi siltä, että vauvasi ei pidä kapaloinnista. Kun vauva vähitellen tottuu kapalointiin, tulet kiittämään siitä, että otit sen käyttöösi. Jos valitset neliöliinan, muista valita tarpeeksi suuri. Saatavilla on myös monenlaisia pikakapaloliinoja. Kapalointia ei suositella enää siinä vaiheessa, kun vauva oppii kääntymään mahalleen. Käydään läpi kapalointi vaihe vaiheelta. Aseta kapaloliina timantin muotoon tasaiselle alustalle. Taita liinan ylänurkka alas. Aseta vauva kapaloliinan keskelle niin, että yläreuna jää hartioiden korkeudelle. Käännä sen jälkeen toinen vauvan sivuilla olevista liepeistä vauvan vartalon yli ja alle. Siloittele mahdolliset rypyt. Taita sen jälkeen alas jäänyt kulma ylös ja vauvan alle. Siloittele mahdolliset rypyt. Käännä lopuksi jäljelle jäänyt sivulieve vauvan vartalon yli ja ympäri. Kiinnitä napakasti taitoksia apuna käyttäen. Tarkista, että kapalo on napakka vartalon ja käsien kohdalta ja löysä lantiosta alaspäin. Näin vauvan jalat saavat olla luonnollisessa asennossa ja niillä on tilaa liikkua. Käydään seuraavaksi läpi Happiest Baby-menetelmän. Menetelmä tunnetaan myös 5 S-menetelmänä. Sen on kehittänyt kalifornialainen lastenlääkäri Harvey Karp ja tarkoitettu alun perin kolikkivauvoille rauhoittelumenetelmäksi. Rauhoittelu perustuu 5 tärkeään osioon, joiden yhdistelmä laukaisee vauvan rauhoittumisrefleksin. Osiot ovat nimeltään swaddling eli kapalointi, shushing eli suhisuttelu, sucking eli imeminen, side stomach position eli sivuttainen makuuasento sekä swinging eli hytkyttävä liike. 5 S-menetelmä toimii parhaiten noin 3 kuukauden ikään saakka. Näin se toimii. Kapaloi vauva ja ota kapaloitu vauva syliisi niin,
että hän makaa sivuttain käsivarsiesi varassa. Anna vauvalle tutti. Tilttaa vauvan pääpuolta hieman korkeammalle jalkoihin nähden. Varmista, että vauva on tukevasti käsivarsiesi varassa ja aloita nytkyttävä pystysuuntainen hytkyttely. Suhisuttele samalla lähellä vauvan korvaa. Soinnuta hytkyttelyä ja ääntä vauvan itkua myötäillen. Mitä kovempaa vauva itkee, sitä voimakkaampaa ääntä ja rytmikkäämpää nopeampaa liikettä käytetään. Kun itku alkaa rauhoittua, hiljennä ja hidasta suhisuttelua ja liikkeen rytmiä ja voimakkuutta. Kun et enää jaksaisi vauvan itkua, kokeile seuraavia menetelmiä, joiden avulla voit rauhoittaa itseäsi. Kaikilla vanhemmilla on välillä vaikeuksia jaksaa vauva-arkea. Älä syyttele itseäsi, vaikka vauva joskus nokahtaisikin itkuunsa. Sinun ei tarvitse pyrkiä täydellisyyteen. Muista, että avun pyytäminen ei ole heikkoutta. Täydellinen vanhemmuus on harhaa. Olemalla epätäydellisiä, opetamme lapsillemmekin armollisuutta itseään kohtaan.